Jouni tässä avaimet, moikka. Tervetuloa Tuusulaan. Tässä on meidän uudiskohde, mikä valmistuu jouluksi. Puistometsän tie 2, A ja B. On se komea. Hakemuksen te voitte tehdä www.avainasunnot.fi. Avainasunnot rakennuttaa 60 laadukasta asumisoikeuskotia Tuusulan Puistometsän tielle. Asunnot valmistuvat vuoden 2023 joulukuussa. Alue sijaitsee upeiden ulkoilumaastojen läheisyydessä. Tuusulan Hyrylän palvelut löytyvät noin 2 kilometrin päästä. Bussilinjat 963 ja 971 kulkevat Puistometsän-tien kautta Tuusulan keskustaan ja Keravan asemalle. Tasokkaasti varustelluista asunnoista löytyy lasitetut parvekkeet, kaluste, uuni ja induktiotaso sekä astianpesukone. Tule viihtymään Tuusulaan. Jätä hakemus jo tänään. Avainasunnot. Avain viihtyisään kotiin.